Elikkä moi taas kaikki ja ollaan ilmassa pelaamassa Minecraftia ja nyt katsotaan semmoista serveriä kuin Juma ja mä en tiedä onko se jumalauta vai ihan pelkkä Juma, niin kun te tuutte peliin se seisotte suurin piirtein tässä ja sitten kun jatkatte suoraan niin tuosta napista te saatte tommoset tai tämmösen ja sitten tuolla Kontulan varppi tuolla Forssan. Tuosta noin pääsee ihan Forssan spawnille. Ja näin tuolla on, että tuolla Forssassa pystyy perustamaan factionsia ja ei TP-tappoja. Ja tuossa on Forssan suojaus. Ja täällä on kaikki nämä mitä ne onkaan. Mä muistan. Mutta kuitenkin niin tässä on Forssan varppia. Tässä on Kontula ja tällä ei saa raidata. Ei saa tappaa ja palikoita ei tällä hetkellä voi ostaa lisää, vaan ne ansaitaan. Ja tosta kun painaa, niin saa Kontula-suojaus. Ja täällä on kaikkea komentoja ja kaikkea muutakin. Itellä siis toi oli takaperin, että kun te tonne menette, niin mä näytän mikä oli tuolla nuo tuolla se minne teidän ukko osoittaa taitaa osoittaa ensimmäisenä. Ja no, tuossa. Tästä pystyy antamaan taikka varmaankin saamaan myös tää on kaikkea, täällä on 4 furnasea ja tässä on vileitä, millä pystyy korjata, mutta pitää olla leveleitä ja crafting tableitäkin löytyy. Ja
nää kamat, mitkä täällä on, niin mä sain. Ja nämä 4 tavaraa tulee heti alussa, kun tulee serverille. Sori, tuo pieni lagi. Sitten tässä on kanssa ilmeisesti joo. Täällä on enchanting table. Ja nää on kaikki rakentanut Vimsy 85, joka on admini täällä. Ja tää toimii 1.9 ja myös 1.9.2, jos on päivittänyt jo sinne. Sitten täältä löytyy varpit. Netheriin, Endiin. Kauppakatu on tulossa ja PvP on tulossa. Ja Slime PvP on käytössä nyt. Ja sitten tossa on varoituskin. Sitten kun saa jailia, niin tulee tänne. Ja tuo mainos, mikä tuossa noin näkyy, niin 1.9 creepereiden räjähdykset ei ollut käytössä. Varmaan sen takia, että se ei ne räjäytteli koko ajan noita rakennuksia, niin jotkut pyysi pois sitä ja sitten se otettiin pois. Ja tuossa on vielä, ei pysäyttäkää, jos haluatte lukea tuon, mä oon lukenut usein täällä, niin sitten tässä on vain joku random paikka, täällä on 4 ender chestiä ja tosta pääsee ihan vaan pois. Siitä ei ilmeisesti ottakaa se. Ja sitten tuo tarkoittaa sitä, että täällä poistetaan leijuvat nämä tavarat. Että jos te vahingossa vaikka tiputatte vaikka timanttitavaran tai jonkun, niin se silloin katoaa, kun tulee tuo. Ja tuo tarkoittaa sitä, että tuo on niiden poistettujen tavaroiden määrä. Ja nyt mä ilmoitan, että mä kuvaan. Sori tosta. Ja Vimsy on ilmeisesti tehnyt tämän junan, niin kyytiin ei pääse, mutta näytetäänpähän kuitenkin. Ja mulla oli pieni ongelma tämän kuvauksen kanssa tuossa alussa, kun mun tietokoneella on päässyt niin paljon noita viruksia, niin mä jouduin tekemään semmosen aika huonon homman, että mä palautin
kaikki asetukset, niin palautin takaisin. En ihan tehdasasetuksia, mutta silloin, että mä sain virukset pois. Ja sitten tuosta Preservateista tulee toi konsole, minä tervetuloa jumalaudalle. Niin, jumalauta on tää servun nimi ja IP on mc.jumalauta.net. Ja mä en varmaan laita deskiin sitä, niin tästä kun tuossa on niin tuossa on tuo ATM-kyltteihin juttu. Ja tossa on ehdotus, mullakaan ei ole Optifinea. Toi on ehdotus toi Optifine ja tohon Pressure Plateille kun te astutte. Niin kun te astutte, niin te saatte ton jutun tonne. Ja sitten jos te olette ihan kuolemaisillaan, niin sitten te menette tohon noin, niin se antaa teille full HP. Ja täällä on vielä tämmönen, että on muistaakseni kulmassa, että jos tuossa on Enchanting kulma, niin tuolla vastapuolella ihan toisessa reunassa on toinen. Ja täällä on samanlainen kuin tuolla kulmassa. Ja tähän tulee näitä minigameja, niin tästä pääsette sitten pelaamaan. Ja mun ääni on tämmönen, mikä on. Älkää piitko siitä. Ja mä tuun pelaamaan jumassa jatkossakin, niin älkää sitten ihmetelkää. Mutta tämmönen video tällä kertaa ja niin nähdään ensi kerralla.